jäi traumaja äsken. Okei, no. Täällä tuli. Valtaanko mennä? Ei, mene vaan. Näin. Hyvä. Muistakaa eka sanalla ja yksinkertaisia lauseita. Nythän tää alkoi tosi hienosti. Esiteltiin se arki, että se hampaita pureskellen siellä leikkasi tukkaa. Hyvä. Otetaan tälle ryhmälle kanssa joku sana. Peruna. Peruna. Peruna on hyvä sana. Otetaan siitä. Olipa Kerran. Peruna. kastikkeessa. Jota tarvittiin Jokaisen kotiin. syötäväksi. Mutta perunat Eivät olleet. kypsiä. Joten niitä Tarvittiin kypsentää. Uusi lause voi olla vaikka perunat tai huomenna. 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 Kokki keitti Monta tuntia. peräkkäin perunoita. Mutta Kuka oli Siellä syömässä perunoita. en ainakaan. Töitä, tää on aika täydellä loppu, otetaan tää. Kaveri haaveili peruna-ateriasta ja sitten se ei saanut sitä lopulta. Ja kaikki niitä keitettiin monta tuntia. Niin, joo. Tämä oli oikeesti tosi hyvä. Tämä oli tämmönen haaveilu siitä, että saisiko perunoita kastikkeeseen. Kokki ei ole